Lähtöön hyväksytty Laukala on 4. Savikon Liisi johtoon, ampaisee 5. Taistelu Jaska. Laukala on 6. Villi Loisto toisena, 7. Meren Lii kolmantena. Sisärataa pitkin numero 2 Gunnar G. Hyvin on avannut 20.8 Nipsukka. Laukala on 3. Tähti Hippu, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Sillä haparoi numero 8 Nipsukka. Mennään kaarteeseen ja johtopaikalla numero 5 Taistelu Jaska. Toisena on 7. Meren Lii, kolmatta kaarteeseen 2 Gunnar G. Neljäntenä on numero 9 Valdemar Lakse. Seuraavana tulee numero 10 Kivisydän. Ulkopuolella on alkuun laukannut 3 Tähti Hippu. Kun takasuoralle kaadutaan numero 5 Taistelu Jaska johtaessa. Sen taakse pudottaa 7 Meren Lii, kolmantena 2 Gunnar G. Neljäntenä numero 9 Valdemar Lakse. Viidentenä 10 Kivisydän, kun avauspuolikas on täyttymässä. Numero 5 Taistelu Jaska johtaessa. Toisena jatkaa numero 7 Meren Lii. Kolmantena on tällä hetkellä numero 2 Gunnar G. Hylätään numero 8 Nipsukka, syynä liiat laukat. Numero 8 on hylätty, kun johtopaikalla on numero 5 Taistelu Jaska. Toisena tällä hetkellä numero 7 Meren Lii, kolmantena 2 Gunnar G. Neljäntenä 9 Valdemar Laks ja numero 3 Tähti Hippu. Hylätään pitkän laukan johdosta. Liiat laukat. Numero 3 Tähti Hippu, syynä liiat laukat. Etusuoralle kaadutaan 1200 metriä maaliin ja numero 5 Taistelu Jaska johtaa, toisena 7 Meren Lii, kolmantena 9 Valdemar Laks, sisäpuolellaan 2 Gunnar G. 1000 metrin väliaika valitettavasti puuttuu. Nyt on pitkä rako seuraaviin, siellä on laukalla numero 10 Kivisydän, sen sisäpuolella on 4 Savikon Liisi, samoin 11 Vihurin Vilkas on sen ulkopuolella, nyt laukkaa uudelleen 4 Savikon Liisi. Kun etukaaretta mennään 900 metriä maaliin ja 5 Taistelu Jaska johtaa. Hylätään numero 4 Savikon Liisi. Marita Satukangas syynä liiat laukat. Hylätty numero 4. Samoin laukkaa taustalla uudelleen 10 Kivisydän. Etukaaretta mennään numero 5 Taistelu Jaska johtaa. Toisena on 2 Gunnar G. Kolmantena 9 Valdemar Lakse. Tästä porukasta on nyt jäämässä numero 7 Meren Lii. Se on kuitenkin edelleen neljäntenä. Takasuoraan mennään numero 5 Taistelu Jaska johtaessa. Toisena on tällä hetkellä numero 2 Gunnar G, sen rinnalla 9 Valdemar Laks, mutta se hieman hapuilee ja laukkaakin nyt. Valdemar Laks on laukalla kolmannella sijalla. Päätöspuolikas käyntiin ja numero 5 Taistelu Jaska. Juha-Pekka Hanhimäki johtaa, toisena 2 Gunnar G, Heidi Hanruus kolmantena. Numero 9 Valdemar Laks, Pertti Puikkonen neljäntenä 7 Meren Lii, Emma Väre. Nämä neljä ovat erottuneet reilusti muusta porukasta. Siellä tulee viidentenä 11 Vihuri Vilkas, mutta todella pitkä on matka kärkeen, jossa jatkaa 5 Taistelu Jaska. Pari metriä tulee rakoa seuraavaan numeroon 2 Gunnar G. Näistä on jäänyt nyt jo parikymmentä metriä, 9 Valdemar Laks ja 7 Meren Lii. Loppusuoran aika 200 metriä matkaa maaliin. Ja numero 5 Taistelu Jaska johtaa. Rinnalle kääntää 2 Gunnar G. Nämä erottuvat voittokamppailuun. Taistelu Jaska sisällä. Parin mitan päässä 2 Gunnar G. Se on toisena. Kolmantena 9 Valdemar Laks. Voittaja on numero 5 Taistelu Jaska. Päätöspuolikas 34-0. Toisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 5 Taistelu Jaska, kilometriä ajalla 35,3.
tulojärjestys kokonaisuudessaan lähdöstä 2. 5-2-9 oli tulojärjestys, toinen oli Gunnar G. ja kolmanneksi 9 Valdemar Laxe. Samalla kun etukaarteesta on voittajaesittelyyn saapumassa Norviisi taistelu Jaska, Stenberg Marjut ja Goose Hill Stable Vihdistä omistavat Juha-Pekka Hanhimäki ohjasti ja Kati Hanhimäki valmentaa, lämpimät onnittelut. Sieltä saapuvat voittajaseremonioihin taistelu Jaska ja J.P. Hanhimäki, mutta ennen kuin käydään juttu sille J.P. kanssa, niin eiköhän anneta oikein kunnon aplodit päivän komeimmasta kakkossijan tuuletuksesta Heidi Hanroos ja Gunnar Lee. Gunnar G. Ihan mahtavaa, että täällä paikallisraveissa on tunnetta monien tavallisten ravienkin edestä, ja siinä upeat tuuletukset tuli voittaja takana kakkossijastakin. Ja ottaako Risto sieltä hevosen mukaan, vai tehdäänkö kärryitä haastattelu tästä lepposasti? Se oli hyvin suoraviivasta heti ensimetreistä lähtien. No joo, tää on niin arka hevonen, niin ajattelin, että kun vauhit riittää, niin ei oteta riskiä, ajeta vähän erossa muista, niin menee ainakin ravia. Eka startti nyt pitkän tauon jälkeen, mitä siinä on tauon aikana tapahtunut? No talvi ollaan treenattu rauhassa ja viime vuonna tuli laukkatartteja, niin ollaan annettu hevoselle aikaa, että tähtää ei ollut kesää, että katsotaan, tästä ainakin hyvä on aloittaa. Niin, oliko odotuksissa jo tällainen esitys heti ensimmäiseen starttiin? No kyllä vauhti varattiin, että ajattelin etukäteen, että kyllä se pärjää, jos menee vain ravia, niin siksi ajettiin keulasta karkuun, että se meni sitä ravia, niin hyvin näköjään onnistui. Hienosti onnistui. Ilmeisesti sitten seuraavaksi mennään jo Toto-raveihin. Joo, kyllä sitten katsotaan jo oikeita sarjoja. Lämpimät onnittelut tästä voitosta. Kiitos paljon. Lähdön 3 esittelyyn on aikaa 4 minuuttia. 4 minuuttia esittelyyn lähtö numero 3.